Hei suomen kielen opiskelijat! Tässä videossa kerron, miten monikon partitiivi tehdään. Aikaisemmassa videossa kerroin, miten partitiiviä käytetään. Suosittelen, että katsot myös sen videon. Monikon partitiiviin liittyy paljon kielioppisääntöjä ja paljon poikkeuksia. Yksi tapa oppia käyttämään sitä on keskittyä ensin sanoihin, joita tarvitset paljon. Tässä videossa opiskelemme kielioppisääntöjä. Videossa on 6 osaa. Vokaaliin päättyvät lyhyet sanat, konsonanttiin päättyvät sanat, vokaaliin päättyvät pitkät adjektiivit, vokaaliin päättyvät pitkät sanat, KPT-vaihtelu ja lopuksi vielä esimerkkiteksti ja tehtävä. Kannattaa katsoa koko video, sillä esimerkkejä on paljon ja ne liittyvät suurimmaksi osaksi työelämään ja opiskeluun. Tässä videossa monikon partitiivin päätteitä tarkastellaan sen perusteella, mihin kirjaimeen tai kirjaimiin sanan perusmuoto eli nominatiivi päättyy. Jos haluat opiskella vain jotakin tiettyä sanaryhmää, löydät sen helposti videon aikaleimoista. Ensin muutama perusasia. Monikon partitiivi vastaa kysymyksiin mitä, keitä, millaisia, minkälaisia. Tunnistat partitiivin päätteestä a, ä tai ta, tä. Monikkomuodoissa on monikon tunnus i tai j. Esimerkiksi raportteja, kommentteja, tietokoneita, asiantuntijoita, ehdotuksia, koulutuksia, pitkiä päiviä. Tässä näet vielä monikon tunnukset i ja j punaisella. Huomaa, että j on aina 2 vokaalin välissä. Partitiivin tunnus on siis a, ä tai ta, tä. Aloitetaanpa sitten. Vokaaliin päättyvät lyhyet sanat. Kun sanan perusmuoto loppuu kirjaimeen o, ö, u tai y, on monikon partitiivin lopussa ja tai jä. Tauko, taukoja. Työ on raskasta, joten he pitävät useita taukoja. Sääntö, sääntöjä. Tykkäätkö opiskella kielioppisääntöjä? Koulu, kouluja. Onko Suomessa pieniä kyläkouluja? Hylly, hyllyjä. 8. luokan TET-harjoittelussa hän täytti kaupan hyllyjä. TET on lyhenne ja se tarkoittaa työelämään tutustuminen. Kun kaksitavuinen sana päättyy kirjaimeen a ja sen ensimmäisessä tavussa on a, e tai i, monikon partitiivin pääte on oja. Sauna, saunoja. Yritys rakentaa saunoja ympäri Suomea. Teema, teemoja. Markkinointitiimi esitteli uuden projektin teemoja. Hinta, hintoja. Vaihto-opiskelijat ihmettelivät korkeita hintoja. Kun sanan lopussa on yksi a tai yksi ää, se lähtee pois
ja lisätään pääte ia tai iä. Loma, lomia. Oletko jo suunnitellut ensi vuoden lomia? Pitkä, pitkiä. Työpäivä, työpäiviä. Hän tekee pitkiä työpäiviä. Määrä, määriä. Tehdas valmistaa päivittäin suuria määriä tuotteita. Vanhat i-sanat loppuvat monikon partitiivissa ia tai iä. Kieli, kieliä. Tässä työssä on hyvä osata useita kieliä. Suuri, suuria. Tapahtuuko työelämässä suuria muutoksia? Uudet i-loppuiset sanat. I otetaan pois ja tilalle tulee eja tai ejä. Tiimi, tiimejä. Yrityksessä työskentelee useita tiimejä. Tuoli, tuoleja. Onko kokoustilassa riittävästi tuoleja? Tili, tilejä. Asiakkaillamme on meillä useita tilejä. Kun sanan perusmuoto loppuu kirjaimiin si, on monikon partitiivin pääte a tai ä. Vuosi, vuosia. Olen työskennellyt täällä jo vuosia. Kuukausi, kuukausia. Jouduimme odottamaan varaosaa kuukausia. Uusi, uusia. Yritys palkkaa uusia työntekijöitä. Täysi, täysiä. En saanut testistä täysiä pisteitä. Kun sanan perusmuoto loppuu kirjaimeen e, monikon partitiivin lopussa voi olla joko ita, itä tai eja, ejä. Pääte valitaan sen perusteella, onko sanan vartalossa yksi e vai kaksi etä. Jos sanavartalossa on kaksi etä, silloin pääte on ta, tä. Tuote, tuotteita. Hän on suunnitellut kiinnostavia tuotteita uransa aikana. Tietokone, tietokoneita. Vertailimme useita tietokoneita ennen ostopäätöstä. Jos sanavartalossa on yksi e, pääte on a, ä. Nalle, nalleja. Ostimme asiakkaiden perheille lahjaksi nalleja. Genre, genrejä. Opettaja pyysi meitä vertailemaan eri genrejä. Kun sanan perusmuodon lopussa on kaksi vokaalia, monikon partitiivin loppuun tulee ita tai itä. Ja tässä tapauksessa viimeinen vokaali otetaan pois ja sen jälkeen lisätään ita tai itä. Syy, syitä. Ja tässä viimeinen vokaali y
lähtee pois. Hänellä oli paljon syitä vaihtaa työpaikkaa. Pimeä, pimeitä. Viimeinen vokaali ää lähtee pois. Maksetaanko joillakin aloilla pimeitä palkkoja? Kun sanan lopussa on diftongi ie, uo tai yö, monikon partitiivin loppuun tulee ita tai itä. Ja tässä tapauksessa ensimmäinen vokaali otetaan pois ja sen jälkeen lisätään ita tai itä. Työ, töitä. Ja nyt huomaa, ensimmäinen vokaali y lähtee pois. Hän tekee paljon töitä. Tie, teitä. Työmatkoillaan hän on ajellut paljon vieraita teitä. Suo, soita. Biologian opinnoissaan hän pääsi tutkimaan soita. Katsotaanpa sitten konsonanttiin päättyviä sanoja. Kun sanan lopussa on nen, monikon partitiivin loppuun tulee joko sia tai siä. Suomalainen, suomalaisia. Onko sinulla suomalaisia kollegoja? Tyytyväinen, tyytyväisiä. Yritys on täynnä tyytyväisiä työntekijöitä. Entä asiakkaat? Ovatko he tyytyväisiä? Kun sanan perusmuoto loppuu kirjaimiin in, otetaan in pois ja laitetaan tilalle m-kirjain. Sen jälkeen ia tai iä. Avain, avaimia. Tässä huomaat, in menee pois. Tilalle tulee m. Voi ei, en löydä työpaikan avaimia mistään. Puhelin, puhelimia. Saavatko lapset käyttää puhelimia oppitunneilla? Seuraavaksi sanoja, jotka päättyvät kirjaimeen s. Kun sana loppuu kirjaimiin as, monikon partitiivin pääte on joko aita, ksia tai sia. Eniten on sellaisia as-sanoja, jotka päättyvät aita. Asiakas, asiakkaita. He saivat paljon uusia asiakkaita kampanjan myötä. Tehdas, tehtaita. Asukas, asukkaita. Alueella on useita tehtaita, jotka työllistävät asukkaita. Lihas, lihaksia. Opintojensa loppuvaiheessa hän päätyi tutkimaan lihaksia. Kolmas, kolmansia. Oletko tutustunut kolmansia osapuolia koskeviin käytäntöihin? Kun sana loppuu kirjaimiin es, monikon partitiivin pääte on joko ksia, ksiä tai joskus myös itä. Business, bisneksiä. Hän suunnitteli uusia bisneksiä. Eines, eineksiä. Tehdas erikoistui valmistamaan vegaanisia eineksiä. Vihannes, vihanneksia. Hän syö aina saman lounaan. Riisiä ja vihanneksia.
Kirves kirveitä. Tämä pieni verstas valmistaa kirveitä käsityönä. Ja sitten yksi es-loppuinen sana, jolla on poikkeava monikon partitiivin pääte. Mies, miehiä. Johtoryhmään valittiin sekä naisia että miehiä. Kun sana loppuu kirjaimiin is, monikon partitiivin pääte on iita, iitä tai iksiä, iksiä. Valmis, valmiita. Emme ole vielä valmiita tekemään päätöstä. Kallis, kalliita. Firmalla ei ole varaa ostaa niin kalliita laitteita. Roskis, roskiksia. Toimistoon tuodaan ensi viikolla lisää roskiksia. Fiilis, fiiliksiä. Esihenkilö halusi kysellä työntekijöiden fiiliksiä. Kun sana loppuu kirjaimiin os, ös, us tai ys, on monikon partitiivin lopussa ksia tai ksiä. Kokous, kokouksia. Onko sinun työpaikallasi usein kokouksia? Kysymys, kysymyksiä. Minulla on paljon kysymyksiä. Päätös, päätöksiä. Jouduimme tekemään vaikeita päätöksiä. Leivos, leivoksia. Kahvitauolla joimme kahvia ja söimme leivoksia. Kun sana loppuu kirjaimiin ton tai tön, tehdään siten, että ton ja tön menee kokonaan pois. Tilalle tulee ttom tai ttöm. Ja sen jälkeen lisätään monikon tunnus i sekä monikon partitiivin pääte a tai ä. Työtön, työttömiä. Työttömiä tuetaan tarjoamalla työllistymiskursseja ja uraneuvontaa. Varaton, varattomia. Järjestöt tekevät tärkeää työtä tukemalla varattomia perheitä. Kun sana loppuu kirjaimiin ut tai yt, tulee monikon partitiivin loppuun ita tai itä. Kevyt, kevyitä. Lyhyt, lyhyitä. Hän toivoi kevyitä töitä ja lyhyitä työpäiviä. Melko ison ryhmän muodostavat nut ja nyt loppuiset partisiipit. Niissäkin pääte on ita tai itä, mutta huomaa, että vokaali on e. Väsynyt, väsyneitä. Pettynyt, pettyneitä. Helpottunut, helpottuneita. YT-neuvottelujen jälkeen lähes kaikki olivat väsyneitä ja pettyneitä. Vain muutamat olivat onnellisia ja helpottuneita. YT on lyhenne sanoista yhteistoiminta. YT-neuvottelu on siis yhteistoimintaneuvottelu. Seuraavana pitkät sanat. Pitkillä sanoilla tarkoitetaan tässä videossa sanoja, joissa on enemmän kuin 2 tavua. Ja ensimmäisenä pitkät adjektiivit, jotka päättyvät la, lä, ma, mä, na, nä, ra, rä
vä. Näiden monikon partitiivin pääte on ia tai iä. Matala, matalia. Ihana, ihania. Lupaama, lupaamia. Avara, avaria. Sujuva, sujuvia. Työntekijät taistelevat matalia palkkoja vastaan ja odottavat liiton lupaamia parannuksia. Samalla he toivovat sujuvia käytänteitä ja myös avaria työtiloja. Kun sana loppuu kirjaimiin ja tai jä, on kaksi mahdollista monikon partitiivin päätettä. Joko iä tai oita, öitä. Jos sana loppuu i plus ja tai jä, pääte on oita tai öitä. Opiskelija, opiskelijoita. Asiantuntija, asiantuntijoita. Työntekijä, työntekijöitä. Yritykset tarvitsevat yhä enemmän osaavia työntekijöitä ja asiantuntijoita. On myös tärkeää houkutella opiskelijoita tutustumaan eri aloihin. Jos sana loppuu johonkin muuhun vokaaliin kuin i ja sitä seuraa ja tai jä, on monikon partitiivin pääte ia tai iä. Opettaja, opettajia. Valvoja, valvojia. Murtautuja, murtautujia. Lentäjä, lentäjiä. Turvallisuuden takaamiseksi tarvitaan valvojia ja tehokkaita järjestelmiä murtautujia vastaan. Myös opettajia koulutetaan uuden teknologian käytössä. Kun sana loppuu la, lä, na, nä, ra, rä, on pääte yleensä oita tai öitä. Myymälä, myymälöitä. Pähkinä, pähkinöitä. Kamera, kameroita. Myymälöitä varustetaan käyttäen uusia kameroita. Näihin sanoihin on kuitenkin myös poikkeuksia. Esimerkiksi sanalla omena voi olla kaksi päätettä. Sen jälkeen kukaan ei enää varastanut sieltä omenoita tai omenia. Muita poikkeuksia ovat esimerkiksi miljoona, miljoonia, persoona, persoonia, sairaala, sairaaloita tai sairaaloja. Kun sana loppuu ma, mä tai va, vä, monikon partitiivin pääte on yleensä ia tai iä. Ongelma, ongelmia. Kanava, kanavia. Ystävä, ystäviä. Työelämässä ongelmia ratkotaan tehokkaammin, kun käytössä on selkeitä viestintäkanavia. Verkostoituminen voi tuoda mukanaan myös uusia ystäviä, jotka avaavat ovia työelämään. Kun sana loppuu ia, partitiivin monikko on oita. Asia, asioita. Allergia, allergioita. Ateria, aterioita. Hän sai tehtäväkseen suunnitella erilaisia aterioita.
eikä hän voinut jättää huomioimatta henkilöstön allergioita. Nämä olivat asioita, joista hän sai myöhemmin paljon kiitosta. Monilla pitkillä sanoilla on kaksi mahdollista päätettä, ja tai itä. Näitä sanoja on paljon, ja tässä näet, mihin kirjaimiin niiden perusmuoto päättyy. Jos haluat opiskella lisää näitä sanoja, niin katso videon kuvaukseen lisäämäni linkit. Tässä joitakin esimerkkejä. Voit nyt painaa paussia ja lukea esimerkkisanat. Alueelle rakennettiin hotelleja. Nyt niihin etsitään henkilöitä eri aloilta tarjoamaan monipuolisia palveluja. Muista, että vaikka periaatteessa päätteitä on kaksi, saattaa olla, että toinen niistä on käytössä yleisempi. Muista myös, että adjektiivien pääte on erilainen. Esimerkiksi ra-loppuiset adjektiivit, kuten ahkera ja uuttera, saavat ia-päätteen. Minulla on paljon ahkeria ja uutteria kollegoja. Kun sana loppuu kka tai kkää, monikon partitiivin pääte voi olla oja, öjä, oita tai öitä. Mustikka, mustikoita, mustikkoja. Kännykkä, kännyköitä, kännykköjä. Poliitikko, poliitikoita, poliitikkoja. Kun sana loppuu pitkään vokaaliin ja sitä seuraa li tai ri, monikon partitiivin pääte on yleensä ja tai jä. Festivaali, festivaaleja. Insinööri, insinöörejä. Konduktööri, konduktöörejä. Amatööri, amatöörejä. Festivaaleja varten tarvittiin insinöörejä suunnittelemaan esiintymislavojen rakenteita. Tähänkin kielioppisääntöön löytyy poikkeuksia, esimerkiksi sana paneeli, paneeleja, paneeleita. Kun sana loppuu nto, ntö tai sto, stö, monikon partitiivi on ja tai jä. Tuotanto, tuotantoja. Käytäntö, käytäntöjä. Toimisto, toimistoja. Kiinteistö, kiinteistöjä. Hän vuokrasi uusia kiinteistöjä pystyäkseen perustamaan lisää toimistoja kasvualueille. Kun sana loppuu lli, on monikon partitiivi ja tai jä. Akvarelli, akvarelleja. Idylli, idyllejä. Koralli, koralleja. Novelli, novelleja. Pastilli, pastilleja. Metalli, metalleja. Muista, että tähänkin on poikkeuksia, esimerkiksi sanat hotelli, motelli ja gaselli. Seuraavaksi muutama sananen monikon partitiivin astevaihtelusta, eli KPT-vaihtelusta. Yleensä monikon partitiivissä on vahva aste. Kauppa, kauppoja. Pöytä, pöytiä. Huomaa, että vahva aste on myös e-sanoilla ja konsonanttiin päättyvillä sanoilla, joissa perusmuodossa on heikko aste.
osoite, osoitteita, tunne, tunteita, opas, oppaita. Eli yleensä vahva aste. Niillä kolmitavuisilla KKA, KKÄ, KKO, KKÖ-loppuisilla sanoilla, joilla on 2 monikon partitiivimuotoa, huomaa, että oita ja öitä muodot ovat heikossa asteessa. Ratikka, ratikkoja, ratikoita. Kännykkä, kännykköjä, kännyköitä. Laatikko, laatikkoja, laatikoita. Lätäkkö, lätäkköjä, lätäköitä. Seuraavaksi lyhyt esimerkkiteksti ja tehtävä. Ensin kuuntele ja lue teksti. Sen jälkeen etsi monikon partitiivit. Liisan työpäivään kuuluu asiakastapaamisia, sähköposteja ja puheluita. Tiimityöskentely edellyttää häneltä yhteistyötaitoja. Tällä hetkellä monilla osastoilla on meneillään suuria muutoksia, jotka vaativat uusia toimintatapoja. Myös eilisessä palaverissa käsiteltiin uusia tavoitteita ja tulevia hankkeita. Onneksi työaikoja voidaan jatkossa muuttaa joustavammiksi. Vaikuttaa siltä, että työpaikalla pyritään parantamaan työolosuhteita. Voit nyt pysäyttää videon, lukea tekstin uudelleen ja etsiä monikon partitiivit. Luetaan sitten teksti uudelleen yhdessä ja poimitaan siitä kaikki monikon partitiivit. Liisan työpäivään kuuluu asiakastapaamisia, sähköposteja ja puheluita. Tiimityöskentely edellyttää häneltä yhteistyötaitoja. Tällä hetkellä monilla osastoilla on meneillään suuria muutoksia, jotka vaativat uusia toimintatapoja. Myös eilisessä palaverissa käsiteltiin uusia tavoitteita ja tulevia hankkeita. Onneksi työaikoja voidaan jatkossa muuttaa joustavammiksi. Vaikuttaa siltä, että työpaikalla pyritään parantamaan työolosuhteita. Tosi hienoa, että jaksoit katsoa tämän pitkähkön videon loppuun saakka. Sitten tärkeä kysymys sinulle. Mikä on sun paras vinkki monikon partitiivin opiskeluun? Kerro kommenteissa. Jos partitiivi kiinnostaa, voit etsiä lisää opiskeltavaa partitiivisoittolistalta. Kiitoksia ja tsemppiä opiskeluun.